Vuokraustoimintaa käynnistettiin tuossa 2018. Tärkeintä on tyypillisesti se, että me ollaan rekisteröity vuokranvälitysliike. Aikaisemmin enemmän se loppukäyttäjä oli se tilan ostaja. Ja nyt sitten noin 50% meidän tiloista menee sijoituskäyttöön, eli siellä loppukäyttäjänä on vuokralainen. Ja me tehdään semmoinen 500 vuokrausta vuositasolla tällä hetkellä. Kun sijoittaja ostaa meiltä tilan, niin me tehdään sijoittajan kanssa toimeksiantosopimus, jonka perusteella me sitten lähdetään etsimään sitä sopivaa vuokralaista sinne tilaan. Tähän toimeksiantosopimukseen kuuluu se, että me niin kuin talliosakkeena tehdään aika vahvasti markkinointia. Mutta me löydetään niitä oikeanlaisia vuokralaisia. Et ehkä tämä on pikkusen niin kuin erilaista kuin asuntosijoittaminen. Meidän pitää löytää se yrityksen tai yksityishenkilön selkeä tarve, mihin hän sitä tilaa tulee käyttämään ja myöskin, että se käyttötarkoitus sopii siihen kyseiseen hallikiinteistöön.